Mitäs täällä tapahtuu taas? Ihme niinku työn tekemistä tämä. Me pelataan vuoden 2012 MacBook Prolla vähän Fortnite. Joo, 4K Ultra grafiikalla. Katsotaan pystytäänkö me laittamaan 4K täältä. Kato sieltä 4K ja laitetaan kaikki Epicille tosta. Juu, Epic grafiikat on muuten siis aika hyvin tolleen niinku 6 vuotta vanha läppäri. Juu, kyllä jaksaa täällä pyörittää ihan hyvin. Ylikellotettiin tossa Maten kanssa vähän eilen. Okei. Otitte ruuvimeisteli ja vähän tuota kiristitte. Niin. Joo. Niin tässä koneessahan siis ei ole edes erillistä näytönohjainta. Emolevyn näytönohjaimella. Niin, tai prossun. Okei, no niin. Ihan hyvin tää näyttää pyörivä. Et tota. Kato. Ei kansi ostaa mitään sellaisia 1000 eurojen tietokoneet. Ostatte tämmösen jollain 100 eurolla tämmösen vanhan MacBook Pro, niin asennatte vaan Fortin tähän. No joo. Ai silleenkö se toimii? Joo, siis asentaa vaan Fortnitein tähän koneeseen, niin lähtee toimii. Saanen epäillä vilppiä. Ei me mitään huijaa. Minä en nyt usko näillä miehiä täällä. Yritätte minua huijaa. Jännä silleen, kun on Full HD-näyttö ja niin kuin 4K pyörii silti. Ei oo edes Full HD-näyttö tämä. Onko 720p? No en tiedä, onko sitäkään. Taitaa olla just 720p, mutta tota, joo. Mut ihan hyvin sitten 4K pyörii siellä. Joo. Tässä on nyt jotain taikuutta käydä. Tässä on taikuutta. Matte siis sai semmosen beta-koodin. Mikä sen palvelun nimi on? GeForce Now. GeForce Now. Se on semmonen niinku striimauspalvelu peleille. Eli käytännössä jos sulla on vaan tarpeeksi nopea netti, niin sä pystyt pelaamaan niinku netin välityksellä. Jos toi niinku pelikuva tällä hetkellä renderöityy jossain Nvidian servereillä ja MacBookillakin pyörii nämä pelit aivan niinku smoothisti. Ja kuulemma viive ei ollut mikään ihan järin paha. Ei, siis tää on ihan tämmönen niinku pelattava. Mä en ehkä ite, jos mä pelaisin jotain Rainbow Six Siegen tai CS:n jotakin rankedia, niin välttämättä jossain ihan hikisimmissä peleissä käyttäis. Mutta jos ihan tämmöstä kasuaalia pelaamista, aivan riittävä tää viive. Yli 400 peliä löytyy. Juu, yli 400 peliä koko ajan tulee lisää tänne. Ainoa vaan siis, että sun pitää omistaa se peli. Niin tää ei oo silleen, että kun sä tänne rekisteröidyt, niin sulla on ne kaikki pelit pelattavissa. Tietysti Fortnite on ilmainen peli, mut sit täällä on esimerkiksi PUBGia ja mitä muita, CS, Dota, Rainbow Six Siege, ihan sikana kaikkia pelejä. Vois kyllä jotkut lanit pitää. Joo. Pystyy Mantiakin lanittamaan tällaisen MacBookilla. Ei tarvitse tuoda pöytäkonetta tänne. Mä oon aina vähän kyllä niinku väheksynyt sellaisia ihmisiä, jotka pelaa Macilla, mutta ei enää. Nyt se on mahdollista. Tää on tosiaan closed betassa, eli tänne tarvii kutsun, mutta tää tulee jossain vaiheessa silleen niinku julkiseksi, en tiedä yhtään milloin, ja todennäköisesti tämä palvelu tulee maksamaan, mutta nyt tämä on tällä hetkellä ilmainen closed beta, voitte käydä rekisteröitymässä Nvidia-sivuilla, niin saatte ehkä kutsua joku päivä. Mainokset tuli sieltä. Oletko harjoitellut jotkut myynnispiikit tätä varten? Ootas, ai kato, PayPaliin tuli massi tosta. Yhtäkkiä tuli jotkut royaltit sinne. Mites tästä meidän työn tekemistä nyt enää tulee, kun no ei tule pelit kyllä toimii läppärilläkin? Täällä monta tuntia eilen vähän testailtiin tätä. Ai vähän testailitte monta tuntia. Joo, vähän olisi pitänyt editoida video, mutta meni vähän testailukseen. Siis mieti sitä, että oikeasti jossakin Euroopassa on palvelin, joka renderöi tuota kuvaa, ja se lähettää sen tähän koneelle. Mä oon kyllä niinku tosi skeptinen. Eikö se ole yllättävän pieni viive? Mä en niin kuin siis jotenkin huomaa muutenkaan näitä eroja kauheasti. Mutta tää vaikuttaa kyllä tosi smoothilta. Mä niin kuin oikein yritän silleen, että onko tässä joku lagi, mutta en mä kyllä niin kuin näe. Jep, ja sä tiedät, kun sä oot kattonut striimejä, että kun sä vispaat hiirtä vaikka siinä striimissä, kun sä pelaat jotakin FPS-peliä, niin sehän blurraantuu se kuva silleen. Joo, tässä ei tule sitä sahalaitaakaan ollenkaan. Noin pienellä viiveellä jostakin Euroopasta vaan niin kuin striimataan sulle tuota kuvaa. Joo, älä. En kyllä pysty uskomaan. Siis silleen niin kuin just jotkut vanhat läppäritkin, niin herää eloa. Single player pelit, just niin kuin seikkailupelit sun muut, niin kuin hyvä. Ja sit tiedätkö, vielä kun tän saisi johonkin telkkariin suoraan. Itse asiassa, tiedätkö, kun Nvidialla on se Shield-laite, niin se tukee tätä palvelua. Sä tarvit vaan se Nvidia Shield semmosen jonkun pelikonsolin, millä sä pystyt pelaamaan niinku Android-pelejä. Ah. Siis sekin on nykyään kiva, kun mun telkkarissa on suoraan itse sinne niinku telkkarissa toi Steam Link. Mm. Mä oon välillä siis laittanut mun televisioon vaan USB-johdolla Xbox-ohjaimen kiinni ja pelannut jotain niin kuin, tavallaan mun tietokoneen peliä.
Joten sekin on niinku tosi rentoa. Mä tykkään muutenkin vaan niinku pelata silleen sohvalla ja ottaa rennosti siinä samalla. Tää on kyllä niin jännä, että tämmönen niinku striimaaminen periaatteessa, pelin striimaaminen toimii näin hyvin. Me siis testattiin ihan mielenkiinnosta, miten Fortti pyörii tossa koneella ilman tota GeForce Now-palvelua. Me aluksi 2 tuntia asennettiin sitä peliä ja me ei saa sitä ikinä auki. Se oli vähän jumis siinä vaiheessa kone kyllä. En tiedä. Johtuuko siitä Fortnite-asennuksesta vai oliko se muuta? Se on muutenkin vähän semmonen jumittelee, kun Premiere koittaa joskus avata, mutta... Joo. Mut siis verrattuna tohon, niin toi on kyllä ihan käsittämätöntä. Ja siis se just, että kun noin mäkit ei oo silleen tehty pelaamista varten, niin... niin... Täällä on vaikka mitä pelejä. Tommosesta mä voisin maksaa 10€ kuussa. Musta tuntuu, että se tulee maksaa enemmän. Mulla on semmonen fiilis, koska... Kuitenkin sä joudut tiedäkö omistamaan sen pelin. Niin. Sä et saa sitä peliä. Niin, mutta se on kuitenkin Nvidialle aika kallista hostata sellaisia palvelimia, jotka niin, jaksaa varmaan renderöidä. Et siellä pitää olla ihan niinku fyysiset näytönohjaimet ja prossut ja kaikki, että se no, jaksaa sitä. Ehkä 15. Mä voisin, jos mulla olisi siis semmonen tilanne, että mulla olisi vaan tämmönen kone, niin voisin mä kyllä maksaa enemmänkin. Joku parikymppiäkin voisin maksaa kuussa. Niin. Se tulee paljon halvemmaksi ostaa sellainen kuin se, että sä ostat sen 2000 läppäri, jossa se pyörii. No jos mulla olisi pelkästään toi läppäri, niin kyllä mä parikymppiä kuussa voisin maksaa ihan hyvin. Niin. Just silleen, kun itse ei tule pelattua niin hikisenä mitään pelejä, että silleen just kasuaalia pelaamista tuolla pystyy niinku ihan hyvin. Täällä on niinku nyt mun MacBookki, johon me yhdistettiin PlayStation-ohjain. Se meni suoraan. Miten ihmeessä sä sait tän niinku onnistua? Siis mä avasin vaan tuolta Macistä Bluetooth-asetukset ja sit painaa tätä pleikkanäppäintä ja share-näppäintä samaan aikaan, niin se parittaa sen uuteen koneeseen. Sitten se vaan Mäkki löysi sen ja painoi yhdistä. Uskomatonta. Nyt me kokeillaan vielä laittaa HDMillä tuo läppäri tuonne telkkariin kiinni ja pelata Black Opsia. Tästä tuli hauska työpäivä. Kyllä. Ja sieltä lähti parinatkin vielä tuli. No jos pitää vähän Black Opsia pelata. No hei, nyt muuten Mikael on erittäin kova Black Opsin pelaaja. Kyllä. Joten meidän pitää nyt testata zombi. Siinä on niin hyvä kuin multiplayers, mutta... Okei, wow. Vähän on... Tää nyt kuule... Taidot on ruosteessa, kun ei ole pelannut kuule BO2 jälkeen. Paljon tullut pelattua zombeja. Kuule, tuota harjoittelijan raportissa on semmoinen kohta, jossa lukee Black Ops 3 zombien taidot. Mut kohta tulee BO4. Sitä muuten hakataan aivan törkeästi. Kyllä. Matti on kyllä semmoinen hacker man. Mr. Hacker. Hei, me tarvitaan tänne parempi telkkari. Jep. Tuolla on Fortnite päällä mun MacBookilla. Se on yhdistetty HDMI-pihalla televisioon. PlayStation-ohjain on suoraan langattomasti yhdistetty minun MacBookiin. Mitä tämä on? Siis toi kuvahan on parempi kuin pleikalla pelaisi. Siis tässä on tää telkkarikin ja tässä on niinku niin monta juttua, mitkä tavallaan aiheuttaa sitä viivettä. Mutta niinku ihan hyvin pystyy pelaamaan kuitenkin. Nyt tulee jännää. Hei, mä oon niin huono tällä ohjaimella pelaan tätä. Pitäis se kodi nyt asentaa. Sekin on itse asiassa aika hyvä tässä hommassa, kun nää pelit ei jää niinku viemään sun kovalta tilaa. Mut tätä mä en tiedä, että niinku pleikka-ohjaimen pystyy suoraan jotenkin tohon MacBookiin yhdistämään. Joo, se meni niinku ihan suoraan. Ei tarvinnut mitään säätää. Eikö se ole ihan sikapieni toi viive? Siis en varmaan edes huomaisi, jos niinku silleen niin annettais vaan tämmönen. Niin en mä varmaan kyseenalaistais, jos mä en tiedä. Niin, ei varmaan kyllä tietäis. Kela, kun semmonen pikku pränkki voisi tehdä. Laittaa ton vaan jonnekin piiloon ja sitten antaa ton ohjaimen käteen ja sitten tuleekin tuolta MacBookilta. Mm. Kun jokut on niin, tiedätkö, ne on ihan semmosia psykoottisia tosta viiveestä ja lagista, kuten Matias tuolla. Ilmoittaudun. Toki tämmöisissä peleissä se on aika tärkeä oikeesti, ettei siinä ole yhtään sitä viivettä tai mitään lagia. Tule toimistolle harjoitteluun. Pääset pelaamaan Fortnitea. Pitääks mun antaa oppitunti nyt, että miten tässä pelissä laskeudutaan? Mä en osaa mitään muuta tehdä hyvin kuin laskeutua tässä. Sitten mä aina kuolen yleensä, mutta sen mä oon niinku masteroinut sen laskeutumisen. Mä oon tehnyt sen niin monta kertaa. Onko se Mika pelannut ennen? Haulikko! Fortnite. Haulikko! Joo, mä oon matkalla. Ota! Hittoo, mitä hittoo? Juo sitä! Ammu! Noniin. En mä ota näitä nappuloita tällä. You're fired. No niin, siellä asentuu jollekin serverille 75 gigaa vähän Black Ops 3. Ai vitsi, odotan innolla sitä uutta kyllä. Ei vielä omalta koneelta tilaa mitenkään. Vähän lagaa.
Nyt on se eka peli, mikä oikeesti lagaa. Nyt kyllä lagaa. Nyt lagaa kyllä paha. Ai. No ei pahasti. Tässä tulee nyt se muutamia semmosia lagipiikkejä. En tiedä, onko se nyt se grafiikka vai mikä siinä on. Wow, tää on muuten aika sensitivity on kyllä. Ei, se on ihan ok. Okei. Ei kukaan pelaa noin isolla senssillä. Ne lagipiikit on vähän silleen, että jos semmonen tulee tässä pelissä varsinkin huonoa aikaan, niin se kyllä ratkaisee oikeesti aika paljon. Kuva näyttää hyvältä, siis varmaan näyttäisi vielä paremmalta, jos meillä olisi parempi telkkari. Oi, nyt tuli kyllä lagi. Nyt kyllä tökki äsken tosi pahasti. Toi olisi ratkaissut sen pelin. Laitetaan toinen ohjaaja ja muutetaan vähän grafiikka-asetuksia, jos se toimisi sitten paremmin. No niin. Hienostihan tää split screen toimii. Joo. Ja nyt tässä lagaa enää. Oi. Joo, ei muuten, nyt ei kyllä lagaa. Mä en tiedä, oliko se grafiikka-asetus, mikä äsken oli, mutta... Niin, mä ootte pelaa nyt tuolla niinku ihan hiirellä ja näppäimistöllä. Vähän tuommoisessa hassussa asennossa tuolla lattialla ja meitsi pelaa ohjaimella. Joudutaan tosiaan tekemään tää näin, koska tää Black Ops 3 ei vissiin niinku tue sitä, että sä pelaisit kahdella ohjaimella. Meillä on kyllä toi toinen ohjaaja liitetty tähän MacBookiin, mutta tää ei tunnista sitä tää peli. Mä luulen, että se toimisi kyllä, jos niin kuin meillä olisi joku semmoinen peli, mikä niin kuin tukee montaa ohjaajana. Tää on kyllä ehkä epämukavin peliasento, mikä mulla ikinä on ollut, mutta... Mä olisin joskus pelaa Black Ops Lanit. Mä kannatan tätä ideaa hyvin. Siis Black Ops Lanit, silleen olisi monta vaikka pleikkaria. Kaikilla oma. Oma näyttö ja pleikkari ja kaikki. Ja vaan pelattais Okei, tää viive on tässä pelissä niin kuin vähän semmonen ärsyttävä, kun pelaa hiirellä ja näppiksellä, mut varmaan silleen ohjaimella sitä ei edes huomaa. Mä en huomaa tässä ohjaimella mitään, mä oon niin tottunut siihen. Ihan jotenkin niin outoa, että tää toimii. Meille selvisi, että tässä Macissä toimii kaksi ohjainta yhdistettynä. Pelataan nyt Rocket Leaguea ja meillä on molemmilla omat ohjaimet kiinni tässä ja split screeninä. Näyttää muuten hyvältä tää peli tässä. Jep, olen yllättynyt. Mäkin, joo, mä oon todella yllättynyt. Meillä olisi täällä toimistolla 4 ohjainta, niin mehän pystyttäisiin täällä pistämään kunnon matsit pystyyn. Mitäs sä sieltä nyt löysit? Mä laitan tähän vielä kovemmat settarit. Mä laitan kaikki ihan täysille. Tää pitäisi pienentää viivettä ja kuvan laatua ja tulla tuplasti enemmän freimejä. Niin, 120 freimiä sekunnissa maksimissaan. Jep. Mitä ihmettä, voiko toimia? Tämä on kyllä tulevaisuutta. Nyt tuo viive on ainakin Maten mielestä ihan olematon, ei huomaa ollenkaan. Ja nyt tuo kuva näyttää niin kuin älyttömän hyvältä, siis todella skarppi. Meillä on täällä niin nopea netti, niin sitä se kyllä vaatii. Ui vitsi, siis en todellakaan erottaisi oikeasta pelikuvasta tuota nyt. Tää näyttää ihan siltä, kun pelaisi niin kuin ilman tämmöstä mitään striimiä. Ja siis ei toi varmaan toimisi noin hyvillä grafiikoilla, jos se olisi niin kuin asennettuna tohon koneella. Ei todellakaan toimisi. Pientä FPS-droppia tulee, mutta mä tosiaan ihan testimielessä laitoin grafiikat aivan täysille. Harva kone jaksaa edes pyörittää tällaista niin kuin täysillä grafiikoilla. Nyt pystyy kodiakin pelaamaan vähän paremmin. No on, siis nyt kun säädettiin vähän, niin tää viive on siis ihan aivan olematon. Näyttää kyllä todella hyvältä. Mutta kodia MacBookilta ja Mäkkäriä. Taas tää meni tähän. Joku huutaa Mäkkäri ja sitten täällä on kaikilla kohta joku ateria. Mikä on tämä työpäivä täällä toimistolla taas? En tiedä, taas tää meni aina tähän. Tämmöstä. Testis. Ai jälkiruoka. Jälkiruoka. Ai et, herkkujen herkku. Aura laku. Valio jäätelö. Voiko tää nyt olla hyvää? Siis ei voi olla hyvää. Aura juusto ja laku. Siis aurajuusto on muutenkin vähän semmonen, että se on niinku joissain ruissa se menee, mutta siis joissain se maistuu ihan hirveältä. Joo. Aurajuustomerkki siis on tosi hyvä. Jos se on joku halppis homejuusto, niin se kyllä maistuu ihan oksennukselta. Jep. Ja siis jäätelössä. Niin. Ei voi olla hyvää. Mitä tää on? Mitä tää on? Testataan. Siitä siis vaan. Mä olen suuri auran ystävä. Joo, kyllä mäkin on. Ai vitsi, tää on vähän sulanut vielä. No niin, testissä pajat. Maistuu aura. Maistuu muuten aura, mutta siis... Mm. Siis tää maistuu just siltä, miltä vaniljajäätelö, aura, laku. Siis mä maistan ne kaikki tästä. Ei oo kyllä mikään hirveen paha. Ei tää paha oo. Siis aika mieto se aurajuuston maku oli ainakin omassa lusikallisessa. Onko täällä niinku jotain kunnon täkyjä? No varmaan sitä lakua, mitä tuolla näkyy.
Kyllä mä tätä syö. Kyllä, mitä ihmettä? Tähän on ihan hyvä. Oikein pehmeä tämmönen jätski. Ja toi laku maistuu oikeesti ihan hyvällä. Aurejuuston maku on tosi semmonen mieto. Positiivinen yllätys. Jep. Mm. Mä oon ite tosi kova juustojen ystävä, siis kaikki aurat ja sinihomejuustot ja kaikki. Niin hyvä. Mutta siis kyllähän porukka vetää piparin kanssa aurejuustoon myös. Niin, siinähän se menee kyllä. Sekin on vähän semmonen niinku makee ja tommosen suolaisen juuston yhdistelmä. Toi on oikein tämmöstä sulannutta lakua täällä. Kyllä tää nyt ihan hyvää on. On, tosi ei, hyvää. Ei tää mun lempparijäätelö oo. En mä tätä välttämättä ostais, koska on niin paljon parempia vaihtoehtoja, mutta jos tätä joku tarjoaa mulle, niin söisin. Mikäs MP? Mulla on vähän biifi ehkä aurajuuston kanssa. Onko? Vähän traumat jäänyt. Oho. Ei. Not bad, mutta not bad. Ei ehkä semmonen, mitä mä ostaisin uudestaan. Jos ei toi niinku oo silleen, että haluisin ihan innoissa ostaa uuden purkin. Niin, mutta siis toi jätki itessään on oikein laadukas. Kiva, hyvää tämmöstä vaniljajätskiä. Mutta aurajuuston maku kyllä vahvistuu sitä mukaan, kun ottaa niinku enemmän noita lusikallisia. Juu, okei, nyt mä oon vetänyt tätä aika paljon. Ja alkaa kyllä niinku maistua toi aura. Nyt se jäi oikeesti kummittelemaan. Tossa just puhuttiin, että semmonen pieni purkki olisi hyvä. Se olisi täydellinen annos koko tolle. Tässä on kyllä siis, tässä on liikaa. Juu, ei tätä niinku yksin viitti vetää tätä koko purkkiä. Tämmönen pelipäivä meillä täällä toimistolla. Mitä mieltä te olette tuosta GeForce Now-palvelusta? Olisiko tommoselle mitään käyttöä? Mä tuossa vähän googlettelin ja aika suolaisia hintoja tuolle palvelulle oli kyllä arvioitu tyyli just joku $20 kuussa. Ja sit siellä oli tyyli joku aika raja sille pelaamiselle. Siinä ei ole kyllä mun mielestä mitään järkeä siinä vaiheessa. En kyllä tiedä, tuleeko tuo yleistymään mitenkään kauhean laajasti, koska harvassa maassa on oikeasti näin hyvät nettiyhteydet, mitä vaikka Suomessa. Mutta sinänsä aika mielenkiintoinen konsepti, että sä pystyt yli jollain MacBook Airilla pelaamaan jotain ihan älyttömän raskasta peliä. Mutta kertokaa kommenteissa, mitä mieltä te ootte, ja me nähdään taas ensi videoiden merkissä. Se on morjens!